tämä syy, minkä takia mä itse innostuin nimenomaan kahdesta tämmöistä Suomessa aika loppujen lopuksi vähän seuratusta maailmanjärjestystä oli, että mä olin vähän niin kuin lopparina pari vuotta kehitysyhteistyön palvelukeskuksessa ja yhtenä asiana seurasin Maailmanpankki ja IMF-kysymyksiä ja tuli sellainen olo, että niistä keskusteltiin joskus 80-luvulla Suomessa, en itse kyllä ihan silloin vielä seurannut sitä keskustelua ja sitten toisaalta vuosituhannen vaihteessa. Mutta tuntuu, että etenkin IMF:ssä oli tapahtumassa finanssikriisin jälkeen hyvin paljon erilaisia asioita IMF-ajattelussa, politiikassa ja samoin myös Maailmanpankissa. Ja tavallaan ainakin sen verran, mitä näistä puhuttiin, niin joko näitä maailmanjärjestöjä siterattiin tavallaan puolueettomina asiantuntijoina, tai sitten ajateltiin, että no okei, että on nämä rakennesopeutusohjelmat, ja ne on tosi ikäviä, ja niistä on seurannut paljon pahaa, ja niin poispäin. Niin mä ajattelin, että tämä tilanne nyt Euroopan velkakriisin keskellä voisi olla ihan hyvä luoda katsaus siihen, että mitä näissä järjestöissä nyt tällä hetkellä tapahtuu. Mutta ajatuksena tosiaan on, että mä koitan lähestyä tätä aika paljon tämän velkakriisin ja sen ratkaisujen näkökulmasta. No, lähdetään liikkeelle kuitenkin niinkin kaukaa kuin vuodesta 1945. Voi olla, että täällä on jotain, jolle tämä on tuttuakin. Silloin käytiin toisen maailmansodan jälkeen Bretton Woodsin kylässä New Hampshireissa neuvottelut siitä, että miten kansainvälinen talousjärjestelmä tultaisi rakentamaan toisen maailmansodan jälkeen. Ja näistä neuvottelusta muodostui oikeastaan Yhdysvaltain ja Britannian välinen voimankoitos. Yhdysvaltoja edusti USA:n valtiovarainministeri Harry Dexter White ja Britannian ja samalla tavalla Euroopan pääneuvottelijana toimi aikansa merkittävin taloustieteilijä John Maynard Keynes. Ja Keynesillä oli tällainen aika laaja, tällainen globaali poliittinen visio uudesta maailmanjärjestöstä, jonka nimi on International Clearing Union ja tällaisesta Bancor-nimisestä maailmanvaluutasta, joka käytännössä, en mene sen yksityiskohtiin nyt sen enempää, voidaan siitäkin puhua jos halutaan, mutta se olisi käytännössä kannustanut sellaisia maita, jotka vie hyvin paljon tuotteita, niin tuomaan niitä enemmän ja niitä maita, jotka tuo hyvin paljon, niin vastaavasti viemään enemmän. Ja siten tämä Keynesin systeemi olisi toiminut tällaisia velkakriisejä ehkäisevästi. Jos joku tosiaan haluaa, niin voidaan keskustella siitäkin, mutta en nyt mene sen yksityiskohtiin sen kummemmin. No, Yhdysvallat taas oli suhtautunut hyvin epäilevästi Britanniaan ja Keynesiin. Ja toisaalta he halusivat hajottaa brittien imperiumin ja nousta itse maailman suurvallaksi. Ja niin tapahtuikin, niin kuin tiedetään. Eli perustettiin kansainvälinen valuuttarahasto IMF, jonka tarkoituksena oli toimittaa kriisilainoja sellaisille maille, jotka ajautuisivat maksutasen vaikeuksiin. Eli joilla ei olisi tarpeeksi ulkomaan valuuttoja selvitäkseen sitoumuksistaan. Ja sen lisäksi perustettiin Maailmanpankki, jonka tehtäväksi tuli huolehtia Euroopan lainoituksesta. Ja vaikka tässä oli Keynesin ja Whitein välillä ja Yhdysvaltojen ja Brittien välillä paljon erimielisyyksiä, niin tausta oli kuitenkin aika vahvasti 29 vuoden laman ja maailmansotien välisen ajan opetukset. Vuoden 29 suurta pörssiromahdusta, niin siihen oltiin puututtu tällaisella ajattelutavalla, että valtioiden pitää säästää itsensä ulos kriisistä. Ja käytännössä ne toimet, joita silloin tehtiin, niin syvensi monessa maassa työttömyyttä. Oli osaltaan vaikuttamassa siihen, että erilaisten ääriaineksien valta kasvo, vaikka syitä oli toki paljon muitakin. Esimerkiksi Harry Dexter White totesi tuolla neuvotteluista, jos mietitään sellaisia asioita, mitkä ajaa maita johonkin ismiin, johonkin tällaiseen ideologiaan, niin riittämätön rahoitus on varmasti yksi suurimmista näistä syistä. No, hypätään sitten vähän eteenpäin. Tämä
niin sanottu Bretton Woods-järjestelmä, joka nimettiin tämän kylän mukaan, missä nämä järjestöt syntyi, niin kesti aikansa vuoteen 1971 asti. Silloin se järjestelmän perustana oli se, että kaikki tai että dollarien määrä oli sidottu kultaan, jota oli päätynyt Yhdysvaltain keskuspankkiin hyvin suuria määriä toisen maailmansodan seurauksena, ja kaikki valuutat oli vaihdettavissa dollaria, eli dollarista tuli se keskusvaluutta, mikä toi Yhdysvalloille paljon etuja, koska heillä on kuitenkin monopoli tehdä dollareita, joten kaikki muut maat, jos ne halusivat käydä kansainvälistä kauppaa, niin niiden piti ensin hankkia dollareita USAsta. Siihen, minkä takia tämä järjestelmä ei kestänyt, niin se oli useampiakin syitä, mutta ehkä merkittäviä oli se, että Lontooseen syntyi tällainen tavallaan kaiken säätelyn ulkopuolella oleva rahoituskeskus. Eli tässä Keynesin ja Whitein luomassa järjestelmässä niin ajatus oli se, että valtiot voivat käydä kauppaa keskenään hyvin vapaasti, tosin tulleilla suojattuna, mutta rahoitus on hyvin tarkkaan säädeltyä. No, Lontoossa syntyi sellainen tavallaan lain ulkopuolelle menevä tila, jossa tuomioistuin katsoi, että ulkomaalaisten tekemä kauppa Lontoon cityssä, rahoituskeskuksessa cityssä, että esimerkiksi niin kuin valuutoilla ja velkakirjoilla, niin että se ei ole brittien lakien alasta, että se on tavallaan brittien lainsäädännön ulkopuolella. No, kun se kuitenkin fyysisesti tapahtui Lontoon cityssä, niin se tarkoitti, että se ei ollut minkään maan lainsäädännön piirissä. Eli tällaisten hyvin säädeltyjen pääomaliikkeiden sisään syntyi tällainen keskus, jossa pystyttiin käymään kauppaa käytännössä vailla mitään rajoituksia. Eli tämä oli yhtenä suurena syynä siihen, että kansainväliset rahoitusvirrat kasvoi ja kultakanta jouduttiin 71 hylkäämään, ja mikä kasvatti sitten entuudestaan tällaisen finanssitalouden suuruutta. Tämä oli merkittävänä tekijänä siihen. No, samaan aikaan erityisesti kylmän sodan takia niin alettiin etsiä uusia lainotuskohteita rahalle, jota alkoi kertyä moniin keskuksiin ja monille. Ja huomattiin, että kolmannessa maailmassa, kehitysmaissa, oli paljon potentiaalia, oli paljon lainatarvetta, rahoituksen tarvetta, ja lähdettiin lainaamaan rahaa sinne. Ja näitä ohjasi myös tällaiset kylmän sodan aikaiset intressit, ei kauheasti kyselty sitä, että kenelle ja miten lainoja annettiin ja miten niitä käytettiin. Eli lainattiin paljon rahoja diktaattoreille, jotka käytti ne asehankintoihin tai siirsi omille tileillensä veroparatiiseihin tai niin poispäin. No, sitten samaan aikaan öljyntuottajamaat OPECin oman kartellinsa kautta oli merkittävässä roolissa siihen, että öljyn hintaa päätettiin nostaa, ja öljyn tuonnista hyvin riippuvaiset kehitysmaat kärsi tästä, ja ne kasvatti kehitysmaiden velkataakkaa. Ja samaan aikaan 70-luvun loppupuolella, tai 70-luvulla koettiin taantumia maailmantaloudessa, ja 70-luvun lopulla niin USA:n valuuta-arvo heikkeni, ja USA:n keskuspankki päätti nostaa korkoja, ja näille kehitysmaille, joilla oli paljon dollarimääräisiä dollareissa nostettuja velkoja, niin tämä tarkoitti sitä, että velanhoitokustannukset nousi samaan aikaan, kun vientinäkymät myöskin heikkeni. Ja tämän seurauksena sitten ensin vuonna 1982 Meksiko ajautui maksukyvyttömyyteen ja ilmoitti, että se ei pysty suoriutumaan ulkomaisista veloistaan, ja tämän jälkeen tämä latinalaisen Amerikan velkakriisi levisi aika nopeasti muihin maihin, Argentiinaan ja niin eteenpäin. Ja tähän samaan vuosikymmenen vaihteeseen ajoittui se, että Briteissä Margaret Thatcher nousi valtaa ja Yhdysvalloissa Ronald Reagan, ja tällaiset talouspolitiikan
tuulet vaihtu hyvin nopeasti. Ja Reaganin hallinnolla oli ongelma, että mitä ne tekisivät Maailmanpankin ja IMF:n kanssa. Yhdysvallat oli se Bretton Woodsin kokouksessa varmistanut, että ne käyttää ylintä valtaa näissä järjestöissä, mutta toisaalta Reaganin ajama tällainen vahva markkinoiden itsesäätely oli tavallaan vastakkainen sen kanssa, että meillä olisi tämmöinen valtiolliset järjestöt, jotka ylipäätään ohjaa markkinoita mihinkään suuntaan. Ja Reaganin hallinto pallotteli tätä aikansa ja oli aika paljon haluttomuutta myös lisätä näiden Maailmanpankin ja IMF:n rahoitusta, jota tarvittiin, että ne pystyi taas vastaavasti lainoittamaan tuon latinalaisen Amerikan velkakriisin takia ongelmiin ajautuneita maita. No lopulta sitten 80-luvun alkupuolella niin Reaganin hallinto kuitenkin päätti, että okei, että näillä järjestöillä voisi olla joku hyödyllinen rooli tämän markkinoiden taian levittämisessä. Ja tehtiin paljon henkilövaihdoksia, erityisesti Maailmanpankissa. Reaganin hallinto nosti Anne Krugerin Maailmanpankin pääekonomistiksi vuonna 1981. Pari vuotta myöhemmin 80% Maailmanpankin tutkimusosaston henkilökunnasta oli joko eronnut tai sitten erotettu vedoten siihen, että heidän tutkimustaidot ei ole riittäviä. Ja tämän yhteydessä niin päätettiin myös kasvattaa näiden Maailmanpankin ja IMF:n lainaehtojen alaa, että aikaisemmin Maailmanpankki oli myöntänyt tosi paljon tällaisiin yksittäisiin projekteihin lainoja, että joku valtio halusi rakentaa padon jonnekin tai kehittää koulujärjestelmäänsä tai muuta tämmöistä. Ja tämän tyyppisiin asioihin annettiin sitten lainotusta. Ja Maailmanpankin peruskirjat esti sen, että ei pystytty kauheasti antamaan tällaista laajempaa rahoitusta. Mutta Reaganin hallinnon aikana päätettiin, että nivottiin yhteen nämä Maailmanpankin ja IMF:n ehdot sillä tavalla, että jokaisen Maailmanpankin lainapäätöksen saaminen edellytti vihreitä valoa myös IMF:llä ja samaan aikaan IMF:n toimialaa laajennettiin tosi paljon. Ja tämän seurauksena sitten samaan aikaan kehitysmaissa levisi velkakriisi ja toisaalta Maailmanpankista ja IMF:stä tehtiin työkalu näiden Reaganin hallinnon ajatusten levittämiseen ja näihin samaan kytkettiin myös tämän alueelliset kehityspankit, Aasian kehityspankki ja latinalaisen Amerikan kehityspankki ja niin edespäin. Ja myös yksittäiset maat alkoivat käyttää IMF:n suosituksia, kun ne päätti, että ei sinne yhteistyötä kehitysmaiden kanssa. Ja velkakriisi yritettiin ratkaista, eli tuossa edellisellä kalvolla oli tämmöinen Bakerin suunnitelma, jolla kanavoitiin hätärahoitus näille latinalaisen Amerikan maille, mutta se oli käytännössä aika pieniä summia, se ei sisältänyt minkäänlaista mekanismia siihen, että näitä velkoja oltaisiin uudelleen järjestelty tai jotenkin muuten soviteltu uudelleen. No, velkakriisi kuitenkin jatkoi kehitysmaissa, sosiaalinen kehitys, talouskasvu oli hyvin heikko ja niin poispäin. Ja tehtiin tämmöinen uusi reidin suunnitelma, jolla sitten taas annettiin pankeille mahdollisuus, että ne pystyi muuttamaan tällaisia lyhytaikaisia velkakirjoja, paljon pidempiaikaisiin velkakirjoihin ja saamaan periaatteessa ne samat rahat niistä, mutta valtiot sai enemmän maksuaikaa niille lainoille. No käytännössä tämä sopimus kattoi vaan alle 10% kehitysmaiden velkataakasta, eli se oli hyvin pieni ja samaan aikaan talouskasvu ei lähtenyt näissä maissa käyntiin. Ne ei saanut luotua sellaista positiivista, tai näillä toimilla ei saatu luotua sellaista positiivista kierrettä, mikä olisi antanut näille velkakriisiin ajautuneille maille lisää mahdollisuuksia selvitä niistä veloistaan. Joten velkaongelma jäi kansainvälisen politiikan agendalle ja 90-luvun loppupuolella niin siitä alkoi muodostua tämmöinen aika voimakas kansalaisliike, johon lähti mukaan etelän ja pohjoisen kansalaisjärjestöjä ja mikä oli tärkeitä siinä tilanteessa, niin esimerkiksi
isot kirkot lähti mukaan siihen ja ammattiyhdistysliikkeet ja niin poispäin, jotka lähti vaatimaan velkojen mitätöimistä ja alkoi puhumaan velasta yhä enemmän tällaisena oikeudenmukaisuuskysymyksenä. Eli siinä missä aikaisemmin kehitysmaiden veloista oli puhuttu sillä termeillä, että milloin ja miten kehitysmaat pystyy maksamaan ne ja miten saadaan luotua sellaista talouskehitystä, että tämä onnistuu, niin yhä useammat alkoi kiinnittää huomioon siihen, että miten nämä velat oli alun perinkin syntyneet. Ja nostettiin esiin sitä, että näitä velkoja oltiin monelle maalle lainattu sillä, että oli käytännössä avoin lainahana rikkaista maista. Diktaattorit sai tehdä niillä, mitä huvittaa. Monesti näitä lainaneuvotteluja oli käyty maiden lakien vastaisesti, jos nämä kyseiset diktaattorit ei ollut niitä lakeja noudattaneet ja niin poispäin. Eli alettiin puhua epäoikeudenmukaisista veloista ja sitten toisaalta sietämättömistä veloista, joilla taas tarkoitettiin sellaisia velkoja, jotka oli kaikkien mittareiden valossa ihan täysin selvää, että niitä ei koskaan pystyttäisi maksamaan. Eli kun kehitysmaiden velkaongelma paheni eri puolilla Afrikan maissa ja Latinalaisen Amerikan maissa, niin yhä useampi maa ajautui sellaiseen tilanteeseen, että köyhyys oli valtava ongelma, mutta samaan aikaan käytännössä kaikki ulkomaan tulot ja ulkomaan valuuttatulot ja muut meni näiden velkojen lyhentämiseen. Ja lisäksi nousi esiin vaatimus siitä, että tarvittaisiin tämmöinen puolueeton elin näiden velkojen sovitteluun, missä velkojat ja velalliset voisivat kokoontua ja tällainen joku puolueeton taho voisi sovitella siinä välissä, että miten nämä velat saataisiin parhaiten junailtua, koska tällä hetkellä ja yhä vielä tänäkin päivänä niin kaikki tämmöiset velkajärjestelyt tehdään käytännössä velkojamaiden ehdoilla. Pariisin klubi on semmoinen elin, missä näitä käsitellään, mikä on nimensä mukaista, toimii Pariisista käsin ja se on Maailmanpankin ja IMF:n vetämä aika pitkälti ja velkojamaiden vetämä. No, samaan aikaan tai myöhemmin tuli myös paljon muita kriisejä. Ylipäätään finanssikriisien määrä maailmassa lisääntyi aika paljon. Näin läheskään kaikki ollut enää velkakriisejä. Tässä ajattelin, että en kävisi niitä nyt yksityiskohtaisesti läpi, koska niistä jokainen voisi olla oman iltansa aihe. Mutta Meksikossa oli merkittävä velkakriisi vuonna 1994-1995. Meksikon pankkisektori oli yksityistetty Maailmanpankin ja IMF:n lainaohjelmilla ja valtio ajauduttua kriisiin oli vakava uhka siitä, että pankkien omistajat menettäisivät sijoituksensa ja Yhdysvallat ja IMF tuli kuitenkin tähän väliin ja luotiin tällainen yksi merkittävä ennakkotapaus siitä, miten sijoittajariski ei tällaisessa velkakriisissä toteutunut ja mikä oli varmasti yhtenä syynä siihen, että vastaavia velkakriisejä syntyi sitten myöhemminkin, koska sijoittajat sai yhden ennakkotapauksen siitä, että jos joku maa ajautuu ongelmiin, niin ne pankit pelastetaan. Kaakkois-Aasian valuuttakriisi vuonna 1997 oli yksi hyvinkin merkittävä tapahtuma. Se oli aika erilainen kuin nämä aikaisemmat, koska se lähti liikkeelle maista, joiden ajateltiin olevan hyvin vahvalla pohjalla, joiden valuuttaja vastaan lähdettiin keinottelemaan ja jotka ajautui sitten kriisiin, ensin Thaimaa ja moni muu maa sen jälkeen. Ja kriisi levisi Venäjälle vuonna 1998. Ja tavallaan Argentiinan vuoden 2001 kriisikin voidaan nähdä jatkona tälle. Argentiina oli ehkä siinä mielessä merkittävä, että se oli ollut koko 90-luvun niin sanotusti IMF-mallioppilas. Eli se oli toteuttanut hyvin monia niitä toimia, mitä IMF velallismailleen suositteli. Katsotaan niitä ihan kohta tarkemmin. Sille tehtiin monia peräkkäisiä tällaisia hätärahoituspaketteja, rahat loppuivat aina kesken, kunnes lopulta
Argentiina julisti velkansa konkurssiin ja päätti itse leikata niiden arvoa, mikä sitten loi aluksi paljon kaaosta sekasortoa, mutta myöhemmin Argentiinan talouskasvu oli 2000-luvulla koko läntisen pallonpuoliskon nopeinta. Sitten, koska tämä velkaongelma pysyi kansainvälisen politiikan asialistalla erityisesti 90-luvulla ja 2000-luvun alussakin, niin rikkaiden maiden G7 ja G8 keskustelukerhot otti usein se asialistoilleen, kun ne kerran vuodessa tapas ja oli kova paine siihen, että näitä velkahelpotusohjelmia jatkettaisiin. Ja ensin vuonna 1996 tehtiin tällainen korkeasti velkaantuneiden maiden velkaleikkausohjelma, sanotaan HIP-ohjelmaksi, jossa oli mukana Maailmanpankki ja Kansainvälinen valuuttarahasto ja sitten alueelliset kehityspankit. Siinä oli tosi tiukat kriteerit. Ensinnäkin maiden piti olla sitä ennen jo toteuttanut menestyksekkäästi Maailmanpankin ja IMF:n velkaohjelmia ja lisäksi sitoutuu moniin muihin lainaehtoihin. Ja sen lisäksi nämä ohjelma oli tosi pitkä kestoneet, että ne kesti vuosikausia näiden eri välitavoitteiden saavuttaminen ennen kuin näitä velkoista oikeasti mitätöitiin. No koska sitten todettiin, että tämäkin ohjelma oli taas kerran riittämätön, niin tuli vielä uusi ohjelma 2005, tämmöinen MDRI, Multilateral Debt Relief Initiative, joka laajensi näiden velkamitätöinnin laajuutta ja maiden määrää kanssa. Se oli ihan oikeasti kohtalaisen merkittävä askel eteenpäin niille maille, jotka siihen ohjelmaan pääsi ja päätyi, mutta toisaalta siinä oli samoja ongelmia kuin HIPikissä, eli ulos jäi myös paljon sellaisia maita, joiden velkataakka oli kestämätön. Ja esimerkiksi joku Indonesia ja muistaakseni Nigeria, jos en muista ihan väärin. Ja myös siihen liittyy aika raskaita talousehtoja. Eli nyt kun katsotaan tätä kehitysmaiden velkakriisien pitkää historiaa, niin voin todeta, että se on jatkunut 80-luvun alusta asti. Toi MDRI oli viimeinen iso aloite sen ratkaisemiseksi, mutta sekään ei ratkaissut kehitysmaiden velkakriisiä. Ja nyt vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen ja ruokakriisin jälkeen ja niin poispäin, niin vaikuttaa siltä, että velkaongelma on edelleen pahenemassa tai uudelleen pahenemassa. Tosi vähän eri muodossa, että nykyään aika iso osa siitä velasta on myös yksityistä. Eli kehitysmaat on paljon velkaa yksityisille pankeille, jolloin tällaisten Maailmanpankin ja IMF ja rikkaiden maiden lainaohjelmien mahdollisuudet on vähän rajatumpia. On tullut myös uusia lieveilmiöitä, tällaisista korppikotkarahastoista puhutaan esimerkiksi, jotka ostaa markkinoilta kehitysmaiden velkoja ja sen jälkeen haastaa kehitysmaat oikeuteen jossain kansainvälisessä tai sen maan niin kuin markkinatuomioistuimessa, missä niitä velkoja kaupataan. Ja tästä on joitain esimerkkejä, että nämä korppikotkarahastot on onnistunut perimään tällaisia velkoja, mitä on ajateltu, että niitä ei peritä. Ja tämä on esimerkiksi Britanniassa käydään nytkin kansalaisjärjestökampanjoita näihin korppikotkavelkoihin liittyen. Ehkä voisi Suomesta sanoa sen verran, että Suomi ei ole kahdenvälisiä tällaisia valtiollisia lainoja myöntänyt, oliko se vuoden 90 tai 91 jälkeen, että ne on sitten vientiluotoista on syntynyt jonkun verran lainoja, eli tällaisia takauksia, mitä Suomen valtio on myöntänyt yrityksille, jotka sitten ei ole menestynytkään, mutta tämä on aika lailla kartoittamaton talo, että Changemaker-järjestö on jonkun verran, tai teki yhden pitkän tosi hyvän kampanjan velkaongelmasta, joka käsittääkseni nyt syksyllä päättyi sitten. No sitten voisi puhua vähän näistä kehitysmalleista, joita
näissä toisaalta rakennesopeutusohjelmilla ajettiin ja toisaalta mitä vaihtoehtoja niille voisi olla. Ja nyt tullaan ehkä tässä mennään kohti sitä, että tätä itse pääotsikkoa, että mitä Eurooppa voi oppia globaalista etelästä tai voiko se. Maailmanpankista ja IMF:stä tosiaan keskustellaan Suomessa aika vähän. Etenkin Maailmanpankki on kuitenkin ollut vuosikymmenien saatossa tällainen erilaisten suurten ideologioiden taistelutanner, tai miten sen nyt muotoiliskaan. Eli silloin Maailmanpankin ja IMF:n alkuvuosina IMF:n toimiala oli tosi rajattu, niin kuin tuossa mainitsin. Maailmanpankilla oli vähän enemmän valtaa näissä kehitysmaissa. Alkuun se sen jälkeen, kun huomattiin, että Eurooppa nyt ei tarvitse kauheasti jälleenrahoitusta, mutta nämä itsenäistyvät vanhat siirtomaat sitä tarvii, niin rahoitettiin tällaisia suurpatoja ja jotain tämmöisiä isoja tiehankkeita ja niin poispäin. Mutta sitten tuossa 60-70-luvulla niin Maailmanpankin johtoon tuli Robert McNamara, joka alkoi puhua siitä, että sosiaalinen kehitys, se, että tehdään ihmisten kehitystä, niin on oikeasti välttämätön osa sitä, että saadaan luotua talouskasvua tai yhtään mitään kehitystä. Ja toki Maailmanpankissa oli paljon ongelmiakin niinä vuosikymmeninä niin kuin nykyäänkin, mutta oli joka tapauksessa kiinnostava jakso, jolloin McNamara julisti sodan köyhyyttä vastaan omien sanojensa mukaan ja lähti tai yritti kehittää Maailmanpankkiin siihen suuntaan, että nimenomaan kaikista köyhimmässä asemassa olevien ihmisten mahdollisuuksia lisätään ja koetetaan kehittää tällaisia peruspalveluita ja niin poispäin. Eli tällainen sosiaalinen kehitys ja erilaiset sosiaaliturvaohjelmat, niin niitä ei nähty tällaisena ekstrana, johon on varaa, vaan silloin kun on talouskasvu kunnossa, vaan jonkinlaisena ennakkoedellytyksenä sillä, että sitä ylipäätään saadaan saavutettua. No samaan aikaan maailmantalous oli aika paljon säädellympää edelleen. Maat harjoitti myös paljon aktiivisempaa teollisuuspolitiikkaa, eli pyrki itse vaikuttamaan siihen, että minkälaisia teollisuuden aloja niissä kehittyy ja minkälaisia yrityksiä kehittyy ja niin poispäin. Oli jonkun verran surullisia esimerkkejä, jos koitettiin kehittää esimerkiksi jotain korvikkeita sellaisille tuontitavaroille, joiden kehittämisessä ei ollut oikeasti osaamista eikä edellytyksiä. Mutta toisaalta saatiin luotua myös aika paljon vahvaa talouskasvua. Eli mailla oli silloin oikeudet suojata tuotantoaan, suojata kehittyvien teollisuuden alojaan, maataloustuotantoa ja niin poispäin. Sitä kautta aika paljon enemmän työkaluja vaikuttaa siihen, että miten niiden taloudet ylipäätään kehittyy. Ja samaan aikaan pääomavirrat, kansainväliset pääomavirrat oli hyvin säädeltyjä ja oli pääomakontrollit käytössä ja niin poispäin. Ja esimerkiksi kehitysmaat sai tuona aikana suurimman osan verotuloistaan kauppaveroista, eli erilaisista tullimaksuista ja muista veroista, joita kansainväliselle kaupalle asetettiin. Ja joku on saattanut lukeekin 2002 ilmestyi sellainen Hayon Chang-nimisen Harvardin yliopiston kansantaloustieteilijän kirja Kicking Away the Ladder, joka on aika hyvä esitys siitä, että miten tota Eurooppa ja Japani ja Etelä-Korea ja muut tällaiset kehittyneet maat on teollistuneet nimenomaan sillä, että ne on suojannut alkuun sitä omaa tuotantoaan ennen kuin ne on lähtenyt avaamaan talouksiaan ja miten sitten kauppasopimuksilla tai kauppasäännöillä ja näillä lainaehdoilla on viety köyhimmät maita mahdollisuus tähän samaan. Ja ennen 80-luvua nämä lainaehdot ei tosiaan ottanut kauheasti kantaa siihen. No, tämä kaikki muuttui silloin Reaganin valtaan tultua. Eli tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin Maailmanpankin tutkimusosastolla tehtiin paljon henkilövaihdoksia. Ja oli pari yksittäistä tutkimusta, jotka oli tosi isossa roolissa siihen, että
näin kävi. Yksi oli tällainen Rankopal Akarvalan tutkimus, joka lähti tarkastelemaan hyvin tällaisista reikanilaisista talousmalleista käsin sitä, että miten kasvua hänen mukaansa syntyy. Ja taustalla oli tällainen aika erikoinen ajatus siitä, että markkinatalouden varhaisvaiheessa suurin osa ihmistä on kiinnostunut lähinnä elämän välttämättömyyksistä. Näkymätön käsi toimii tällöin harmoniassa odotusten kanssa ja johtaa ihmisten kaipaamaan tuotannon kasvuun. Eli tavallaan nähtiin, että kaikki valtioiden toiminta, aktiivinen toiminta, niin häiritsee markkinoita ja siitä pitäisi pidättäytyä. Siitäkin huolimatta, että käytännössä esimerkiksi kehitysmaissa niin suuri osa taloudesta oli virallisen valtion toiminnan ulkopuolella ja siitä huolimatta, että historialliset esimerkit puhuu toista. Mutta tässä oli taustalla ajatus tällaisesta, myös tämmöinen ihmiskäsitys ja valtiokäsitys, että valtion byrokraatit pyrkii vaan edistämään omaa etuaan ja hyötymään, keräämään itselleen kaikki hyödyt, mitä ne saa ja niin poispäin. No, sitten lanseerattiin tällainen termi kuin Washingtonin konsensus, joka vakiintui kuvaamaan näitä politiikkasuosituksia, mitä kehitysmaihin vietiin näillä lainaohjelmilla. En nyt ala näitä kaikkia käymään yksityiskohtaisesti läpi, mutta ajatus oli siitä, että luotiin tämmöinen ihan uusi kehitysmalli, joka haluttiin viedä kaikkiin kehitysmaihin, jossa oli useita suosituksia, joita tarjottiin aika samanlaisena kaikkiin maihin. Jotain yksittäisiä esimerkkejä, joista se ottaa ajatuksena, että rahoitusmarkkinoiden säätely pitää purkaa, kansainväliset pääomavirrat pitää vapauttaa, koska ajateltiin, että tällöin, jos ne pääomavirrat on mahdollisimman vapaita, niin rahoitus hakeutuu tehokkaasti niihin kohteisiin, missä ne tuottaa eniten hyötyä ilman, että valtion täytyy siihen mitenkään puuttua. No, sama päti kansainväliseen kauppaan, ajateltiin, että kun kaikki kaupan esteet poistetaan yhtäkkiä, niin kehitysmaihin tulee ulkomaisia yrityksiä, jotka tuo sinne tietotaitoa ja osaamista ja sitä kautta kehittyy. Eli kaupan esteet haluttiin ensin muuttaa tullimaksuiksi ja sen jälkeen lähteä alentamaan näitä tullimaksuja. Ja tosiaan ulkomaat tulevat suorat sijoitukset oli tosi keskeisessä roolissa, mitä usein suomalaisten keskustelussa puhutaan niistä. Sitten alettiin erikseen tehdä tutkimusta siitä valtioyhtiöiden epäonnistumisista. Afrikassa etsiin tämmöisiä tapausesimerkkejä, että miten valtioyhtiöt ei ollut toimineet ja näistä johdettiin politiikkasuosituksia, että valtioyhtiöt pitää yksityistää ja niitä ei pidä suosia. Ja sitten samoin siitä, että mitä ja mitä piti verottaa, niin siitä syntyi tällainen aika yksityiskohtainen näkemys. Näin mennään eteenpäin, niin 80-luvusta puhuttiin jälkeenpäin kehityksen menetettynä vuosikymmenenä, eli kehitys jäi hyvin vaatimattomaksi kehitysmaissa ja nämä lainaohjelmat ei onnistuneet niissäkään asioissa, missä niiden ajateltiin onnistuvaa esimerkiksi tällaisten suorien sijoitusten houkuttelussa ja niin poispäin. Kesti kuitenkin aika monta vuotta ennen kuin tällaiset kritiikit, mitä IMF ja Maailmanpankin politiikkaa vastaan esitettiin. Ja osoituksena siitä, miten yksittäiset raportit pystyy muuttamaan keskustelua ja maailmaa, niin UNICEF julkaisi vuonna 1987 tuommoisen raportin Adjustment with the Human Face. 80-luku muistetaan ehkä muutenkin, tai joku saattaa muistaa noista UNICEFin julisteista. Tämä raportti dokumentoi sitä, että miten inhimillinen kehitys oli mennyt taaksepäin tosi monessa Afrikan maassa, miten ei ollut saavutettu niitä tavoitteita, mitä oltiin haluttu saavuttaa. Ja tämän seurauksena näiden rakennesopeutusohjelmien pahimpia ylilyöntejä alettiin silotella, vaikka mitään kauhean dramaattisia muutoksia ei tehtykään. Ja ehkä tällaisena symbolisena
Elena, niin rakennesopeutusohjelmien nimet muutettiin köyhyyden vähentämisohjelmiksi vuonna 1999. No jos katsoo vähän tarkemmin jotain noita Washingtonin konsensuksen osa-alueita, niin tosiaan tämä suorien sijoitusten vapauttaminen oli yksi sellainen ajatus siitä, että ulkomainen pääoma jotenkin aina toimii paremmin ja tuo sitä osaamista ja talouskasvua. No, niin sanottu globaali verokonsensus oli toinen tällainen ajatus. Ja tässä oli sellainen ajatus taustalla, että verotuksen pitää pyrkiä neutraaliuteen, eli mitkään verot, mitä asetetaan, ei saa mitenkään häiritä markkinoiden toimintaa. Ja tämä oli aika erikoinen opinkappale, koska käytännössä on osoitettu monessakin yhteydessä, se tuntuu intuitiivisesti aika selvältä, että ei ikinä voida tehdä mitään neutraaleja veroja, että aina jos jotain verotetaan, niin kyllä jotenkin vaikuttaa markkinoiden toimintaan. Joka tapauksessa niin IMF ja Maailmanpankki ja myös monet muut tahot alkoi ajamaan aika samansuuntaisia ajatuksia verotuksesta. Eli ajateltiin, että yritysveroja pitää alentaa, osin myös tuloveroja pitää alentaa siltä osin, kun niitä ylipäätään käytetään kehitysmaissa. Niiden osuus on monesti aika vähäinen. Kaupan säätelyä tosiaan pitää vapauttaa niin sanotusti ja erilaisia vientiin ja tuontiin liittyviä veroja ja maksuja haluttiin alentaa. Sen sijaan haluttiin suositella välillisiä veroja eli arvonlisäveroja ja tämän tyyppisiä, joita kulutuksesta ja erilaisista niin kuin, no, kulutustavaroista ja tuotteista peritään. Mikä käytännössä johti siihen, että ihan samoin kuin Suomessakin jonkun verran tästä käytiin esimerkiksi vaalialla keskustelua, niin arvonlisäverot sinänsä niin iskee pahiten niihin ihmisiin, joilla on kaikista vähiten rahaa, koska he menee suurin osa tuloistaan kulutukseen. Ja usein niin kun esimerkiksi valtiot oli tukeneet vaikka polttoaineiden tai jonkun ruoan hintoja ja niin poispäin, niin tällaisista haluttiin kanssa eroon. Ja sitten ehkä mikä on huomioarvosta on myös ne asiat, mihin ei kiinnitetty huomiota. Olla kiinnitetty huomiota veropolitiikat, se, että esimerkiksi kehitysmaista lähtevää veropakoon veronkierron muodossa ei kiinnitetty käytännössä mitään huomiota. Ja kestää aika pitkään huomata, että nämä sijoitukset, mitä oli tullut ulkomailta, niin käytännössä yritykset alkoi siirtää voittoja verottomana veroparatiiseihin näistä maista. No toinen asia, mihin ei kiinnitty myöskään huomiota, oli tulonjakokysymykset, että se, että miten tulot jonkun maan sisällä jakautuu. Että ajateltiin, että jos yhdet vaurautuu, niin se rikkaus tippuu sieltä sitten ennen pitkää köyhemmillekin. No käytännössä mitä tässä tapahtui oli, että valtiot menetti monia tosi tärkeitä työkaluja talouden ohjaukseen ja tosiaan painopiste siirtyi kulutuksen verotukseen. Ja tästä verokonsensuksesta on alettu käydä laajempaa kritiikkiä oikeastaan vasta aika viime aikoina, että erityisesti tämä veropaino-ongelma on tunnistettu vasta oikeastaan viimeisen 5 vuoden aikana laajemmin, että ei nämä isot yritykset nyt käytännössä tuokkaan niin kauheasti hyvää aina. Ja myös tätä esimerkiksi arvonlisäverojen vaikutusta köyhyyteen niin on alettu käsittelemään vasta viime aikoina. No mitä näillä lainaehdoilla myös vietiin läpi vahvasti oli se, että nämä pääomakontrollit, jotka silloin toisen maailmansodan jälkeen nähtiin tosi vahvana tai tärkeänä elementtinä, niin niistä haluttiin päästä eroon. Eli siinä missä Keynes totesi toisen maailmansodan jälkeen Bretton Woodsissa, että on paljon helpompi tehdä kansallista politiikkaa silloin, kun pystytään estämään tällainen pakenevien pääomien ongelma, niin tuossa 90-luvun loppupuolelle tultaessa tunnelmat oli muuttunut varsin
erilaisiksi. Eli IMF:n silloinen pääjohtaja Mika Kamdessus halusi IMF:n vuosikokouksessa 97 syksyllä muuttaa IMF:n peruskirjaa siten, että IMF olisi alkanut lähtökohtaisesti vastustaa kaikkia pääomakontrolleja. Ja tämä oli sikäli aika kiinnostava ajatus, että tuo Kaakkois-Aasian valuuttakriisi oli just ovella silloin, kun tämä vuosikokous pidettiin ja alkoi jo näkyä, että markkinoilla alkoi olla epävakautta siltä osin. Ja Kamdessus totesi puheessaan silloin, että saatatte kysyä meiltä, että onko ajankohta oikea, kun ovella on finanssimaailman turbulenssia. Että kyllä, uskomme, että se on, koska vapaudella on riskinsä, mutta ne on sen arvoisia. No, tässä on siis kiinnostava heiluriliike, kiinnostava Attakin teemojen kannalta muutenkin, koska tämä Kaakkois-Aasian finanssikriisi johti tosi isoon pyykinpesuun IMF:n sisällä. Maailmanpankin entinen pääekonomisti Joseph Stiglitz julkaisi muistaakseni 2002, kohan se oli, voi olla, että muista vuoden väärin, mutta tällainen Globalization and its Discontents. Globalisaatio on sivutuotteet, vai mikäkään se on suomeksi, kirjan, jossa hän hyökkäsi tosi paljon näitä IMF-politiikkoja vastaan. Ja tämä oli ehkä osasyy siihen, että ainakaan niin kuin näitä, tätä Kaakkois-Aasian kriisi oli osasyy siihen, että ainakaan näitä pääomakontrollien poistoa ei viety IMF:n peruskirjaan. Ja muutenkin alkoi sellainen pikkuhiljaa tapahtunut kehitys, jossa IMF alkoi muuttua suopeammiksi näille. Ja viimeisen 3-4 vuoden aikana tässä on tapahtunut tosi paljon kehitystä. No sitten yksi tosi kiinnostava, tai jotenkin erittäin tylsältä kuulostava, mutta vaikutuksiltaan kiinnostava teema näissä lainapaketeissa on inflaatio, eli kuluttajahintojen nousu tai rahan arvo heikkeneminen, miten sen määritteleekään. Eli IMF on aina ollut näissä lainapolitiikoissa ja lainaehdoissaan linjana se, että rahan arvon täytyy säilyä ja inflaatio täytyy pitää tosi pienenä, yleensä lähellä nollaa tai ainakin alle 10%. Ja tämä linjaus on säilynyt ihan nykypäivää asti. Ja käytännössä se, että miten inflaatio saadaan pienentymään, on se, että, tai on se muitakin keinoja, mutta keskeisiä on se, että maan keskuspankki harjoittaa tiukempaa rahapolitiikkaa, eli vähentää liikkeellä olevan rahan määrää, nostaa korkoja. Ja se, miten se näkyy sitten käytännössä talouksissa, on, että ne, joilla on velkaa tai jotka harkitsee velanottoa, niin ne joutuu maksamaan korkeampaa korkoa niistä veloistaan, jolloin heille ei ehkä ole niin isoa kiinnostusta sit ottaa sitä velkaa, tai jos heillä ei ole sitä velkaa on, niin ne joutuu käyttämään isomman osan tuloistaan sen velan maksuun, oli kyse sitten yrityksistä tai kotitalouksista. Eli käytännössä nämä hyvin tiukat inflaatiotavoitteet ruokkii lamaa tai taantumaa, jos maat on semmoisissa jo ennestäänkin. Ja nämä inflaatiotavoitteet saattaa, nämä IMF-inflaatiotavoitteet saattaa toimia niissä teorioissa, mitä IMF käyttää, mutta tämä on yksi keskeinen kohta, missä näkyy tuo ristiriita todellisen maailman ja näiden talousteorioiden välillä. Eli mä en itse ole lukenut näitä kaikkia tutkimuksia läpi, mutta Rick Rowden niminen tutkija, joka kirjoitti pari vuotta sitten IMF:stä kirjan, niin summas nämä ja USA-kongressin rahoitusmarkkinakomitea on kanssa viitannut näihin. Eli on tehty usein tutkimuksia siitä, mikä on vaarallisen inflaation raja kehitysmaissa. Ja niin kuin näkee niin tuosta taulukosta, niin nämä summat on aika valtavalla skaalalla. Mutta se, mikä niitä yhdistää, on se, että niistä noista 7 tutkimuksesta tasan yksi mahtuu siihen haarukkaan, mitä IMF niin kuin isoimmillaan käyttää. Eli toisin sanoen, niin nämä lainateoriat tältä osin ei vastaa millään tavalla sitä kokemusta, mitä kehitysmaista
on saatu vuosikymmenien aikana. Ja esimerkiksi tämä Jenkkien kongressin rahoitusmarkkinakomitea on kritisoinut IMF:ää näistä ja niin poispäin, monet muutkin tahot. Ja tämä on myös kiinnostavaa, tästä on tehty tällaisia maailmanlaajuisia kyselytutkimuksia, että kumpaa ihmiset arvostaa enemmän, sitä, että raha säilyttää arvonsa vai sitä, että työpaikkojen syntymistä tuetaan. Ja se on korreloinut aika vahvasti ihmisten tällaisen sosioekonomisen taustan kanssa, tai joku voisi puhua luokista, eli ihmiset, joilla on pienemmät tulot, niin arvostaa vakaampia työpaikkoja, ja ihmiset, joilla on isommat tulot keskimäärin, sitä, että raha säilyttää arvonsa. No sitten yksi hyvin, siis nyt tullaan taas vähän lähemmäksi tätä Eurooppa-teemaa, on se, että miten saadaan luotua sellaisia, että jos joku ulkopuolinen tulee neuvomaan jotain maata, niin miten saadaan luotua sellaisia, sellainen tila, että niillä neuvoilla saadaan jotain kestävää aikaan. Ja tässä niin kansalaisjärjestöt, jotka Maailmanpankki ja IMF seuraavat, nämä lainaehdot on ollut ehkä hallintouudistusten kanssa keskeisimpiä teemoja, ja pyrkimys on ollut siihen, että niitä vähennettäisiin ja luovuttaisiin etenkin sellaisista kaikista pisimmille menevistä ehdoista, niin kuin yksityistämisistä ja tällaista, mitkä tosi paljon vaikuttaa näiden maiden talouspolitiikkaan. Ja näitä ehtoja on ollut joku parisenkymmentä per laina, ja sekä Maailmanpankille että IMF:llä on ollut ohjelmia, että niiden määrää alettaisiin vähentää, ja niitä on pikkuhiljaa todella, todella hitaasti saatukin tippumaan. Ja nyt ihan viime vuosina niin IMF:n sisältä on tullut raportteja, jossa ne toteaa, että näitä ehtoja on ollut liikaa, niitä on ollut keskimäärin 17 per laina, ja IMF on itse todennut noissa raporteissa, että maille pitäisi antaa enemmän joustovaraa päättää itse omasta talouskehityksestä ja että nyt pitäisi räätälöidä enemmän kunkin maan tilanteen mukaan. Ja sekä IMF että Maailmanpankilla on myös tämmöinen riippumaton sisäinen arviointilaitos, jolla on tosi laaja pääsy näiden järjestöjen kaikkiin dokumentteihin, semmoista mitä vaikka toimittajille ja järjestöille ei ole, niin he on todenneet, että erityisesti niin kuin kauppasääntöjen ja yksityistämisten kaltaisilla alueilla, niin nämä ehdot ovat nimenomaan ideologisia ja usein haitallisia, että on ajettu ehtoja, joihin ei ole paljon mitään osaamista. Ja no, siitä voidaankin edetä sitten tähän Eurooppa-teemaan. Eli nyt on käyty läpi se, että miten kehitysmaiden velkakriisi syntyi, millaisilla keinoilla sitä on yritetty ratkaista. Ehkä myös, jos mä oon nyt päätynyt puhumaan nyt kuitenkin tässä yksinään, niin jos tulee jotain, mihin haluaisit tähän mennessä selvitystä tai muuta, niin se voisi edesauttaa ihmisten hereillä pysymistä kanssa. Onko esimerkkejä niistä 17 ehdosta? No, Afganistan on yksi tosi kiinnostava esimerkki. Mä en nyt muista ihan kaikki yksityiskohtia siitä ulkoa, ne on tuossa kirjassa tulee olemaan, mutta siellä, siis Afganistanissa oli kymmeniä valtioyhtiöitä ennen tätä Afganistanin sotaa ja uutta hallintoa siellä, niin Maailmanpankki ja IMF teki Afganistanin lainaohjelman, joka käytännössä vaati näiden lähes kaikkien yhtiöiden yksityistämistä, ja niiden omissa raporteissa todettiin, että se on ihan hämärän peitos, mitä etuja sillä yksityistämisellä tultaisiin saavuttamaan, ja käytännössä nämä valtioyhtiöt työllisti tuhansia, saattoi olla jopa kymmeniä tuhansia ihmisiä, mutta se tarkistaa se. Ja Afganistanin kaltaisessa maassa niin yksi palkkaa saava ihminen käytännössä elättää aika ison määrän ihmisiä, koska perheet on suuria. Ja mä en ole nyt pystynyt selvittämään, että mitä siellä on just tämän teeman suhteen tapahtunut ihan viime aikoina, mutta tosiaan niitä yksityistettiin kyllä paljon ja hyödyt oli aika hämärän peitossa, että vastaavia on kyllä monessa muussakin maassa. Oliko muut? Joo. Osaatko nämä esittää muutaman esimerkin tämmöisestä onnistuneesta IMF tai Maailmanpankin sopeuttamisohjelmasta? Tai siellä on joskus jotain? Se onkin hyvä
Hyvä kysymys. Eikä siis varmaan aika harva ohjelma on niin kuin läpeensä huono tai hyvä, että kyllä nyt varmasti ihan joitain niin kuin hyviäkin esimerkkejä on ja se, että miten kukakin nyt mitäkin esimerkkiä tulkitsee, niin on kanssa usein kyseenalainen. Mä voin selvittää sulle ja palata asiaan. Oliko siellä? Joo, miten se Islanti tai Argentiinan malli, että missä aina pankki mennä alas ja sitten rasittaa uudestaan, että on todella aika niin huono malli, jos IEM on itsekin on kehunut sitä kepaa. No, toi on itse asiassa hyvä esimerkki. Ja tuossa tullaan siihen, että IMF on kanssa muutoksessa. Eli Islanti tosiaan silloin, kun IMF tuli Eurooppaan tämän rahoitusmarkkinakriisin myötä, ensin Itä-Euroopan maihin, jotka ajautuivat maksuvaikeuksiin, niin ja Islantiin ensimmäisenä tämmöisenä NS-vanhana länsimaana, niin IMF ajoi sinnekin aika samantyyppistä ohjelmaa, että piti saada tasapainotettua talous tosi nopeasti, mutta Islannin hallitus päätti kuitenkin tehdä oman päänsä mukaan aika monessa asiassa. Ja siitä ei varmaan ole tarpeeksi tietoa, että miksi just näin kävi ja miksi just ei pysty sen tekemään. Yksi syy voi tietysti olla, että he olivat tällainen NATO-maa ja NS-rikas maa ja niin poispäin. Mutta Islanti on kiinnostavimpia esimerkkejä siitä, että IMF saattaa olla muuttumassa. Tavallaan Maailmanpankissa on ollut tosi pitkään se, että se on ollut tosi skitsofreeninen järjestö, että on saatettu ajaa tosi tällaisia IMF-tyyppisiä lainaohjelmia, mutta toisaalta niiden tutkimusosasto on tosi pitkään tehnyt monia tosi hyviä raportteja ja niin poispäin. Ja ehkä tässä nyt saattaa olla, että tämä sama skitsofrenia on leviimässä IMF:äänkin, koska Islanti oli tosiaan esimerkki siitä, että IMF jälkikäteen sitten on todennut, että päätös päästää pankit kaatumaan oli oikein ja päätös tehdä elvyttävää talouspolitiikkaa oli oikein ja niin poispäin. Mutta toisaalta sitten samaan aikaan noissa arabikevään maissa, niin ainakin Egyptissä, niin IMF sen jälkeen, kun siellä oli pallonvaihdos, niin tarjosi tämmöistä hyvin, hyvin perinteistä IMF-tyyppistä lainapakettia, että ne on tietysti valtavan kokoisia organisaatioita kanssa tuommoiset, että joihin mahtuu kanssa aika monenlaista ajattelua. Ja IMF:n tapauksessa ne on yleensä jossain kirjassa kuvattiin sitä komentoketjua tämmöiseksi armeijamaiseksi, eli mahdollisimman ylijohtaja aina puhuu, jolloin ne kaikki ristiriidat, joita näiden isojen velkakriisien yhteydessä on ollut, Argentiinan kriisiä ja muuta, niin jää sen järjestön sisälle. Sitten siinä, missä Maailmanpankista on ehkä tullut näitä ristiriitoja enemmän esiin kanssa. Oliko muita tähän väliin? No jatketaan sitten vielä tuossa. Tosiaan oli toi väliotsikko, että mitä velkakriisien historia opettaa Euroopalle. Varmasti monenlaisiakin asioita voitaisiin sieltä oppia, käydään tässä nyt jotain ajatuksia läpi. Tosiaan niin kuin tuossa äsken oli noista lainaehdoista, niin nyt on ollut keskimäärin 17 nyt viime vuosina IMF-lainoissa. Ja IMF on itse sanonut, että tämä taitaa olla liikaa, niitä pitäisi vähentää tässä. Samaan aikaan laskin huvikseni itse Portugalin lainapaketin ehdot, jossa oli noin parisen sataa ehtoa, joista kuuleman mukaan noin parikymmentä oli IMF:n käsialaa ja EU:n komission käsialaa oli noin 180 ehtoa. Että, niin, no, tämä on se tilanne nyt ja sitten Kreikassa ja muissa kriisimaissa, niin käsittääkseni aika samansuuntainen tilanne. En ole niitä yksityiskohtaisia lainaohjelmia kyllä itse lukenut. Ja sitten on ihan merkille pantavaa, että siinä missä, tässä kun IMF on ollut kuitenkin 80-luvun alusta nämä velkaohjelmat, niin niistä on käytetty tosi paljon keskustelua. Ja sitten lisäksi IMF on se iso tutkimusosastonsa, Maailmanpankilla on iso tutkimusosastonsa. Tavallaan sitä keskustelua voidaan käydä myös niin, että otetaan ne tietyt taloustieteen mallit, jotka he on itse sanonut, että on siellä taustalla, ja lähdetään käymään akateemista keskustelua siitä, että toimiiko ne vai ei.
No sitten jos katsotaan EU-komissioon, niin ei sillä ole mitään tutkimusosastoa, että periaatteessa voi ajatella, että OECD ja IMF on heidän tutkimusosastonsa, mutta käytännössä jos katsoo noin 180 ehtoa, joita komissio Portugaliin vei, niin ei niihin löydy alaviitteitä, että mistä ne nyt sitten tulee ja mihin ne perustuu. Eli sikäli aika voimakasta politiikkaa tehdään sen kanssa ja sekä Portugalissa että Kreikassa niin on just esimerkiksi yksityistämisiä ajettu. Mä en sano, etteikö yksityistämiset joskus voisi olla ihan tarpeellisiakin, mutta se, että nyt tullaan ulkoapäin sanomaan, että yksityistäkää tämä ja tämä valtioyhtiö ja myös se, että ajatellaan, että tätä kautta maa selviäisi valtavista peloistaan, että ne myy tavallaan lypsylehmiä, jotka tuottaa kuitenkin myös rahaa, niin se vaikuttaa kyllä hyvin lyhytjänteiseltä politiikalta. Ja tämä demokratiapointti on kyllä siinä mielessä tosi oleellinen, että kun katsoo, että miten IMF on suhtauduttu kehittyvässä tai etelän maissa 80-luvulta lähtien, niin kyllä se on aika monen kirosana tullut tosi monessa valtiossa. Ja että miten käy nyt EUlle sitten Etelä-Euroopan maissa, niin aika isoilla panoksilla Merkelin, Sarkozy ja muut peliä siinä mielessä pelaa. Ja aika mun mielestä yllättävän vähän tästä puolesta on just keskusteltu, että samaan aikaan nämä monet tahot, jotka ajaa tosi tiukkaa talouspolitiikkaa sinne, niin on myös vahvoja Euroopan integraation puolustajia ja halus syventää euroalueen yhteistyötä ja niin poispäin, niin siinä vaikuttaisi olevan kyllä aika iso ristiriita. On myös tapahtunut ihan edistysaskeleita, että esimerkiksi Maailmanpankilla on nykyään tällainen yleinen julkisuusperiaate, eli asiakirjat erikseen salataan eikä erikseen aseteta julkiseksi, niin kuin ne on aikaisemmin tehty, mikä on jos kansainvälisiä järjestöjä katsotaan, niin ihan varmasti parhaasta päästäväksi siihenkin. Siihenkin liittyy paljon ongelmia, kun sitten taas tämä Euroopan vakausmekanismi, mitä on ajateltu, että se tulee vuonna 2013 käyttöön, niin käytännössä siitä ei saa mitään tietoa, että miten päätökset siellä tehdään ja mihin ne perustuu ja niin poispäin. No sitten katsotaan vielä. No sitten tämä inflaatio on kyllä myös kiinnostava EU:n ja euroalueen näkökulmasta. Eli Euroopan keskuspankilla on ollut tosi tiukat inflaatiotavoitteet, tiukemmat kuin Yhdysvalloilla. Ja jos näitä väljennettäisiin, niin luotaisiin samalla mahdollisuuksia tähän elvyttävämpää talouspolitiikkaa euromaissa. Ja en nyt ole tästä mitään kattavia kyselytutkimuksia nähnyt, mutta se on ainakin julkisessa keskustelussa ja myös poliitikkojen puheessa aika usein, kun puhutaan Euroopan keskuspankissa, niin päädytään puhumaan 1920-luvun Saksasta, kaikista maailman maista ja paikoista. Eli ajatuksena on, että koska Saksassa käynnistyi 20-luvulla tämmöinen hyperinflaatio, niin sen takia nyt täytyy tehdä tosi tiukat inflaatiotavoitteet ja no Zimbabwea myös käytetään. Eikä se mikä oli Saksalle ja Zimbabwelle yhteistä oli, että molemmissa tuotantorakenteet romahti ihan täysin, jolloin ei ole mikään ihme, että inflaatio lähtee nousuun, mutta se, että miten nämä soveltuu Eurooppaan, niin on kyllä aika kiinnostava kysymys. Ja ihan yhtä lailla, että kun kaikki politiikka perustuu johonkin historiakäsityksiin ja johonkin ideologioihin ja taustaoletuksiin, niin voitaisiin vaikkapa niin kuin maailmansotien välisestä Saksasta löytää myös ihan yhtä lailla, että työllisyyden ylläpito on tärkeä asia, koska massatyöttömyys synnyttää myös paljon ongelmia, mutta tämän tyyppiset ajatukset ei ole päässyt valtavirtaan ja ihan yhtä lailla kehitysmaista myös, vaikka ne tietysti olosuhteet on aika erilaisia, niin osoituksia siitä, että tämmöistä positiivista kasvun kierrettä ei olla yleensä saatu aikaiseksi.
No, suorat sijoitukset, teollisuuspolitiikka liittyy tähän samaan. Yleensä suomalaiskeskustelu. Suomi nyt on tietysti ollut 90-luvulta lähtien tämmöinen maa, että on syntynyt isoja kansainvälisiä yrityksiä, jotka on työllistäneet paljon, mutta yleensä jos jossain lehtien taloussivuilla puhutaan suorista sijoituksista, ulkomailta tulevista rahavirroista, niin esitetään tosi myönteisessä valossa siinä, missä tässäkin, niin näin voidaan jonkun teorian puitteissa sanoa, mutta sitten kun katsoo todellista tämmöistä empiiristä tutkimusta, mitä aiheesta on tehty, niin suorista sijoitukset voi olla hyötyä tai haittaa, mutta se riippuu ihan täysin siitä, että miten niitä säädellään ja miten valtio varmistaa sen, että niistä saadaan ne edut ja hyödyt valtioille, millä saadaan luotua kehitystä ja talouskasvua. No, pääomakontrolleista tuli se Islannin esimerkki, tuli tuolla kanssa esiin, eli IMF:n suhtautuminen tässä on kanssa ainakin siellä tutkimusosastolla muuttunut, ja IMF on todennut nyt pari vuotta sitten jossain raportissa, että pääomakontrollit on välttämätön ja hyödyllinen työkalu, valtioiden työkalupakki. Ja tämä on oikeasti aika iso muutos, josta tästäkin aika vähän on puhuttu. Eli jos ajatellaan, että 90-luvulla nousi tämmöinen ajatus, kaikki puhuu talouden globalisaatiosta, että globalisaatio tuo hyötyä ja niin poispäin, niin nimenomaan tämä pääomaliikkeiden vapauttaminen oli yksi sen niin kuin isoimmista pilareista. Ja nyt Kaakkois-Aasian kriisi muutti jo sitä suhtautumista. Nyt ihan viime vuonna niin tosi monet kehitysmaat ovat ottaneet käyttöön erilaisia rahoitusmarkkinaveroja, rajoituksia siihen, että miten paljon ulkomaalaiset voi ostaa jotain velkakirjoja ja tämän tyyppisiä, milloin on pyritty hillitsemään sitä, että syntyisi tällaisia keinottelijavetoisia kuplia vaikka osakemarkkinoille tai johonkin muille arvopaperimarkkinoille ja tuomaan tämmöistä tasaisempaa talouskehitystä. Ja Islanti oli just esimerkki, missä IMF sanoi, että nämä on hyödyllisiä ja kannatettavia. Ja tämä on myös Attakin näkökulmasta ja eurooppalaisen keskustelun kannalta kiinnostava, koska just nyt käydään EU:ssa keskustelua rahoitusmarkkinaveron käyttöönotosta, joka on myös eräänlainen pääomakontrolli. Ja IMF on todennut itse, että rahoitusmarkkinavero on toteutettavissa oleva, mutta se ei ole sitä erityisemmin kyllä suositellut. Mutta ehkä se, mikä tuossa on jotenkin ainakin omaan silmiin pistänyt, että se keskustelu on edelleen tosi ideologista ja usein niin kuin väärin argumentteihin perustuvaa kanssa, että edelleen ollaan tuommoiset talousauktoriteetit, niin on ehkä tuommoisen 90-luvun mielenmaisemassa, mutta tästä tulee toi Eva Nilsson se viikon päästä, kun se tulee puhumaan enemmän tästä aiheesta. No sitten tuloerot on kans yksi hyvin kiinnostava teema, että jos ajatellaan Maailmanpankin ja IMF:n tausta-ajattelua ja niitä rakennesopeutusohjelmia ja muuta, niin siinä oli yhtenä peruspilarina myös se, että tuloeroilla ei ole niin väliä, että jos yksi rikastuu, niin muutkin rikastuu siinä samalla. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että OECD:n mukaan tuloerot on sekä maailmassa että yksittäisten maiden sisällä keskimäärin suurempi kuin koskaan aikaisemmin, ja mihin on vaikuttanut monet asiat, että just ei olla haluttu verottaa rikkaita, on laskettu yritysten veroja, ei olla puututtu veroparatiisien toimintaan, ei olla lisätty yritysten avoimuutta veronmaksussa. Matti Kohonen taas tulee puhumaan myöhemmin tässä sarjassa enemmän. IMF-lainaehdot ei edelleenkään ole kansalaisjärjestöjen tutkimuksissa pahemmin kiinnittänyt huomiota näihin tuloeroihin, mutta siinä on, se on yksi osoitus, mistä IMF:n tutkimusosastolla on tapahtunut muutosta, että se on julkaissut vuoden 2008 jälkeen niin useamman tutkimuksen tuloeroista, jos kaikissa on ollut samansuuntainen viesti, että jos halutaan
jos halutaan niin kuin luoda edellytyksiä pitkäaikavälin talouskasvuun, niin on välttämätöntä pienentää tuloeroja kahdesta syystä. Et ensinnäkin tuloerojen pienentäminen lisää pienituloisempien osuutta tuloista, jotka yleensä käyttää ne rahat johonkin konkreettiseen lähellä tapahtuvaan toimintaan. Ja sitten toisaalta se, että se tuloerot kasvaa ja joilla on todella, todella paljon rahaa, niin IMF:n tutkimusosaston mukaan niin on sitten taas lisännyt merkittävästi myös finanssikriisien riskiä, mikä on aika kiinnostava näkökulma. Eli siinä on taas ollut ajatuksena se, että kun harvemmin ihmisillä on tosi paljon rahaa, niin käyttää suuremman osan siitä rahoitusmarkkinoilla sen sijaan, että tuettaisiin jotain todellista liiketoimintaa. Ja nämä linjaukset ei tosiaan ainakaan vielä ole näkynyt kunnon lainaehdoissa, mutta kiinnostava nähdä, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Nyt on muutama kansalaisjärjestö ja tällainen tutkimuslaitos, jotka aina silloin tällöin näitä lainaohjelmia käy läpi just tällaisia kysymyksiä. Se on Eurodadon Euroopassa ehkä se keskeisin. Ja tässä on myös IMF:n osalta yksi mahdollisesti merkittävä tekijä on se, että tosi monet näistä muutoksista niin ajoittu Dominic Strauss-Kahnin aikaan, IMF:n entisen pääjohtajan aikaan, joka joutui seksiskandaalin vuoksi eroamaan. Sitä oli aika paljon uutissa tässä pitkin tota kuukausia. Ja tämä uusi pääjohtaja Christine Lagarde on ollut vielä aika vähän aikaa tota johdossa. Mutta hänkin on kyllä puhunut esimerkiksi niin kuin siitä, että Euroopan pitäisi elvyttää, että tehdä elvyttävämpää talouspolitiikkaa. Että vähän tätä sivuten, niin tuolla maailman talousfoorumissa Davosissa tammikuussa niin IMF:n ja Maailmanpankin ja 9 muun maailmanjärjestön johtajat tekee jonkun julistuksen siellä, näitä erilaisia alajulistuksia sille pääfoorumille, mutta he toi siinä esiin huolensa protektionismista, niin kuin kaupan rajoituksista, mikä nyt on tyypillistä, mutta lisäksi huolen siitä, että liian moni maa painaa jarrupolinta nyt tällä hetkellä yhtä aikaa Euroopassa, että jos kaikki säästää yhtä aikaa, niin ei synny, että kuka ostaa enää kenenkään tuolta, että sitten sen jälkeen on kaikkialla kysyntä tippuu yhtä aikaa. No sitten voisi puhua vielä velkajärjestelyistä. Palaten tähän velkateemaan, mikä tuossakin tuli. Eli nyt tuo tähän väliin jotain kommentteja, sano vaan. Argentiinahan ihan täsmälleen sama kuin Islannissa. Ne ei suostunut maksaa velkoja, ne on pikkuhiljaa päässyt balanssiin. No se on kyllä siis tosi kiinnostava esimerkki. Mä en sitten kauheasti tähän mennessä puhunut, mutta ne tosiaan oli niin kuin IMF:n mallioppilas tosi pitkään. Ne oli myös sitonut 90-luvun alussa valuuttansa dollariin. Eli se valuuttakurssi oli 1:1 dollariin, mikä nyt ei ole sama kuin vaikka Kreikka euroalueella, mutta joka tapauksessa he oli tehnyt hyvin vahvan sitoumuksen, että siitä pitää. Ja niin se aika pitkään pitikin. Ja samaan aikaan Argentiinassa yksityistettiin vanha diktatuurin aikaiset valtioyhtiöt ja muutenkin ajettiin hyvin tämmöisiä perinteisiä IMF-uudistuksia läpi. Ja sitten kun ne päätti sen ne velkansa ajaa konkurssiin, niin ne alkoi tekemään aika paljon tämmöistä aktiivisempaa teollisuuspolitiikkaa ja aktiivisempaa valtion roolia ja menestyi siinä ihan hyvin. Sitten taas, että jos sitä Euroopan näkökulmasta ajattelee, niin on siinä aika iso eroikin toisaalta, että ne on tosi iso valtio, jolla on paljon vientituotteita. Samoin kuin Ecuadorilla, joka ajoi velkojaan konkurssiin, niin on myöskin paljon vientituotteita, mikä Kreikalla on vähän eri tilanne. Ekonomist-lehdessä oli puhuttu Argentiinasta, että siellä harrastetaan kreikkalaisten tilastojen väärentämistä. Mm-hmm. Tarkoituksella väärennetty inflaatiota koskevia virallisia tietoja.
jotta ei pääsisi laukeamaan inflaatioihin sidottuja erilaisia etuuksia. Joo, joo, siis nyt viime aikoina. Mä Argentiina on nyt oikein tässä luottaa siihen, jos tämä ekonomisteiden juttu pitää paikkaa. Niin mun mielestä Argentiina on esimerkki siitä, että velkasaneeraus on mahdollinen ja myöskin IMF-ideologisuudesta ainakin silloin, että tosiaan ne talousennusteet muuttuu tosi pessimistiseksi sen jälkeen, kun nämä IMF:n opit hylättiin. Mutta ehkä vielä kiinnostavampi, en tiedä puhuko toi Patomäen Heikki viime kerralla, niin kirjassaan puhuu tuosta Saksan ensimmäisen ja toisen maailmansodan jälkeisestä velkasaneerauksesta, joka on tosi kiinnostava esimerkki, koska ensimmäisen maailmansodan jälkeen Saksalle saneltiin täysin epärealistiset talousehdot samalla, kun tuotantorakenne oli pirstaleinen ja niin poispäin. Ja jos se ei kyennytkään sitä selviämään ja alkoi hyperinflaatio ja niin poispäin. Toisen maailmansodan jälkeen syystä tai toisesta voisi ajatella, että siinä oli ehkä se, että nähtiin, mitä ensimmäisen maailmansodan jälkeen Saksassa tapahtui, niin ei haluttu kyykyttää Saksaa samalla tavalla kuin silloin ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Eli 1953 niin järjestettiin Lontoossa sellainen Saksan velkoja käsittelevä kokous, jossa tehtiin todella edulliset ehdot näiden velkojen järjestelyyn. Eli Saksa esimerkiksi sai maksaa ne velkansa omassa valuutassaan, johon silloin keskuspankin kautta on tietysti monopoli sen tekemiseen. Ja lisäksi siinä oli myös se, että jos Saksan kauppatase eli painuisi negatiiviseksi, eli jos Saksa alkaisi tuomaan enemmän asioita kuin, tai tavaroita kuin mitä se vie, niin silloin nämä velanmaksu jäädytettäisiin. Ja oikeastaan kaikin tavoin tässä velkasaneerauksessa varmistettiin se, että Saksa pääsisi myös jaloilleen. Ja tietysti tämä ei ollut lyhyellä tähtäimellä niillä Saksan velkojille, joihin kuuluu muun muassa Kreikka ja Irlanti, niin välttämättä hyödyllinen, mutta pitkällä aikavälillä nähtiin, että syntyi Saksan talousihme, joka veti koko Eurooppaa kasvuun. Ja tuosta kai ei kauheasti ollut kyllä. En ainakaan itse ole nähnyt keskustelua. Ja ehkä vielä esimerkki noista velkakriiseistä. Tämä on Moody's-arviointi, tuon luottoluokituslaitoksen listaus erilaisista velkajärjestelyistä, mitä tässä viimeisen 15 vuoden aikana on tehty. Lähinnä esimerkkeinä siitä, että velkasaneeraukset ei ole mikään tällainen niin kuin, täysin poikkeuksellinen, niin kuin ihmeellinen tilanne, vaan että niitä pienemmässä tai suuremmassa määrin tapahtuu, on tapahtunut aika useinkin. Ja tästä on kansalaisjärjestö, niin kuin tuossa alkupuolella sanoin, niin on tosi pitkään vaatinut puolueettoman velkasovitteluelimen perustamista. No nyt on perustettu Euroopan vakausmekanismi, mikä käytännössä vaan vie budjettivaltaa näiltä velallismailta pois tiettyyn taloudelliseen ideologian pohjaten, mutta ei käytännössä mitään pysyvää ratkaisua siihen, että no entä jos näitä velkoja pitääkin sitten sovitella, niin miten se tapahtuu. Ja se on näkynyt esimerkiksi silloin, kun näistä Kreikan paketeista on neuvoteltu, niin, tai kun markkinat on todenneet, sijoittajat on todenneet, että okei, että tällä ratkaisulla nyt ei silloisella kulloisellakin ratkaisulla ei päästä nyt tuloksiin, niin tällainen paniikkimieliala ja epävarmuus on lisääntynyt hirveästi. Sen sijaan, jos olisi pysyvät tämmöiset selkeät säännöt sille, että miten velkasaneerauksia tehdään, niin silloin kaikki tietisi sen myös etukäteen ja vois varautua siihen. Tästä on toi Attaco julkaissut useampiakin esitteitä tähän liittyen ja siinä Patomäen Heikin kirjassa on myös näistä aika paljon. Ja no itse asiassa tuossa on Teppo Eskelinen kanssa teki Kepalle 2008 aika kattavan raportin erilaisista velkasovittelumekanismeista ja tuossa on siitä poimittu taulukko siitä, että mitä muutoksia velkasovittelumekanismi tähän nykytilanteeseen toisi. Siinä missä tällä hetkellä käytännössä nämä kehityspankit, rahoituslaitokset, IMF, Maailmanpankki toimii sekä
velkojina että tuomarina, niin velkasovittelumekanismissa olisi tämmöinen ulkopuolinen tuomari, joka sitten olisi aidosti riippumaton ja puolueeton. Ja erityisesti ne aloitteet, mitä järjestöt on ajaneet, niin on perustunut myös siihen, että tällaisista erityisistä talousehdoista luovutaan kanssa. Ja siinä, missä nykytilanteessa jotain Kreikan velkoja, en tiedä kuinka monta kertaa niitä vielä sitten joudutaankaan sovittelemaan, mutta se on aika aina niin kuin aamuyön tunteina tapahtuvia poliittisia neuvotteluja, niin tuossa saataisiin tosiaan selkeät pelisäännöt siihen, että miten ne päätökset syntyy. Ja ehkä säästettäisiin myös lentokerosiinia ja ihmisten istumalihaksia siitä, että ei tarvitsisi aina 5 tai 10 vuoden välein kokoontua hankaliin huippukokouksiin miettimään, että mitä velkohelpotusohjelmia nyt käynnistettäisiin, että olisi tällainen, että esimerkiksi taattaisi se, että ketään nyt ei ajettaisi nälkään valtion velkojen takia. Ja samoin erityisesti näissä kansalaisjärjestöjen ehdotuksissa niin on ollut vahvasti mukana tämä oikeutuspuoli, että katsottaisiin, että mitkä velat on ollut oikeutettuja ja mitkä ei. Ja tästä on joitain kiinnostavia esimerkkejä ja ennakkotapauksia, että esimerkiksi Norjan valtio peruutti, tai mitä toi, olisiko se ollut 2007, niin joitain kun maan telakkateollisuuden tukemiseksi aikaisempina vuosikymmeninä annettuja lainoja sillä perusteella, että ne oli annettu Norjan valtion mukaan poliittisista syistä ja ne ei ollut siis legitiimejä siinä mielessä, mitä on ollut tosi kiinnostava ennakkotapaus tämä Norja ja samalla myös esimerkki siitä, että mitä pienikin maa, Norjan kokoinenkin maa voi tehdä maailman politiikassa, luoda tällaisia uusia käytäntöjä, joita voidaan sitten lähteä edistämään muissakin maissa. Ja sitten tällaiset velkojen erityistilintarkastukset, mä en tiedä mikä se paras suomennos olisi, debt audit englannin kielellä, niin ne on myös tosi kiinnostava työkalu, josta on ollut siitäkin vähänkin keskustelua nyt viime aikoina. Eli tuossa mainitsin se Ecuadorin velkasaneerauksen, niin Ecuadorin valtio teetti selvityksen. Se on netistä ladattavissa paksu parisataasivuinen selvitys, että kenelle Ecuador on velkaa ja miten paljon. Ja siinä esimerkiksi tuli ilmi, että osa niistä veloista, mitä Ecuadorin valtiolla oli yksityisiltä liikepankeilta, niin oli neuvoteltu sellaisella tavalla, mikä ei ollut Ecuadorin lakien mukainen. Ja nämä velat päädyttiin sitten mitätöimään. Ja muistaakseni Brasilia on tehnyt samanlaisen selvityksen. No, Euroopassa taas, siinä missä Ecuadorilla ja Brasilialla on ollut valtioina varaa tehdä näitä selvityksiä, niin Irlannissa tämä valmistui just tämmöinen Debt and Development Coalition Island olisin tekijänä, eli kansalaisjärjestö teki sitten, että yhdellä kirjanpidon professorin tämän selvityksen, ja nyt Kreikassa on parhaillaan meneillään tämä sama prosessi, että nämä on nämä velkatilintarkastukset ja erityistilintarkastuksen työkaluja sillä, että saadaan oikeasti tietää, että kuka on velkaa ja kenelle ja miten ne on syntyneet. Et ne on myös kiinnostavia. Ja ehkä vielä voisin sanoa noista velkasovittelusta, menee nyt vähän edestakaisin, mutta sitten on siis tämä samainen Anne Kruger, jonka aikana Maailmanpankin tutkimusosastot vaihtui 8%, niin se oli sitten IMF:n varapääjohtajana 2000-luvun vaihteessa. Ja tämä Anne Kruger teki myös yhden esityksen velkasovittelumekanismista, eli ne on ollut kuitenkin tässä 10 vuoden aikana niin ihan aika korkean tason keskusteluissa kanssa. Joo, no tuommoinen paketti mulla oli suunniteltuna. Tässä olisi nyt ihan hyvin aikaa keskustelulle kanssa. Mä en tämän nyt sen kummemmin vedä tässä yhteen. No ehkä nyt voisi sanoa sitten kuitenkin yhteenvetona tosiaan sen, että IMF ja Maailmanpankin ja kehitysmaiden velkakriisin historiassa, okei, kaikki asioita ei voi soveltaa ja monikaan asioita ei voi soveltaa suoraan, mutta toisaalta on myös asioita, joista Euroopassa voitaisiin oppia. Eli tuntuu, että
keskeisimpiä on nämä demokratiaan ja avoimuuteen liittyvät seikat, koska ne on kuitenkin niin perustavanlaatuisia. Attakilla oli tuossa muutama viikko sitten seminaari budjettikurista demokratiasta, missä tämmöisen yksi ulkomaan vieras, jonka nimeä en nyt muista, mutta hän totesi, että EU ei ikinä pääsisi itsensä jäseneksi tällä hetkellä demokratia näkökulmasta katsottuna, mikä oli ihan aiheellinen pointti, että okei, että se on, sit on eri mielipiteet, halutaanko edistää jotain Euroopan integraatioa ja niin poispäin, mutta jos halutaan, niin ainakaan nämä nykyiset vakausmekanismit ja muuten ei ole kyllä askeleita siihen suuntaan, eikä nämä avoimuuslinjaukset. Että EU luotiin aikoinaan niin kuin talousprojektiksi, mutta ihan yhtä lailla demokratiaprojektiksi toisen maailmansodan jälkeen. Ja tuntuu, että tämä ulottuvuus on nyt näissä talouskriisin ratkaisuissa unohdettu ihan täysin. Ja tosiaan esimerkiksi niin kuin suomalaisessa keskustelussa tulonjakokysymykset on yksi sellainen, meillä on ehkä pari tutkijaa, jotka aina silloin tällöin tekee raportteja tulonjaosta ja tasaisen tulonjaon tärkeydestä taloudelle ja niin poispäin, jotka noterataan aika heikonlaisesti, mutta on se ihan merkittävä muutos, että IMFkin on alkanut kannattamaan tätä ja samoin niin kuin pääomakontrollit ja ylipäätään se, että niin kuin ihmisiin panostaminen ei ole mitään ekstraa, vaan niin kuin välttämätön edellytys, jos halutaan taloutta ja yhteiskuntaa pitää pystyssä. Joo, mainostan myös, jos täällä on, mä en tiedä miten nämä kurssit avoimet valtio-opiskelijoita, olisi tarkoitus ensi vuoden alussa puhua näistä asioista vähän laajemmin tuolla hallinnon tutkimuksen linja kurssilla. Siihen on tosi vielä aikaa, mutta kuitenkin. Mutta onko mielessä kysymyksiä? Joo, kommentteja. Se oli hirveän väärä asia, että mä en tiedä mistä kysyä, mutta ehkä päällimmäisesti mulle jäi mieleen tämä mun mielestä todella omituinen asia tässä Euroopan nykykehityksessä, että tämä Euroopan vakausmekanismi on valmisteltu salassa ja nähtävästi se sitten myös pyörii eri tavalla tai jossain määrin salaisesti, jolloin niin kuin eurooppalaisilta oikeasti jää sitten saamatta tieto siitä, että kuinka tässä EU:ssa tai euroalueella, ehkä molemmissa, sitten toteutetaan sitä kuuluisaa eurooppalaista solidaarisuutta tai yhteistä toimintaa, jossa halutaan tehdä tästä mantereesta maailman kilpailukykyisin tai jotain muuta sellaista. Eikö se, mun mielestä se pitäisi saada joku selitys, että mitä takia tämä tapahtuu salassa. Mä en oikein usko siihen, että johtuisi yksistään siitä, että me ollaan tässä ideologisia aatteita, jotka haluaa salata tietyt asiat. Vai voisiko siinä olla se, että nämä poliitikot ja talousmiehet tietysti ovat kinnassa, he aina tuntevat toisensa face to face, ovat niin kuin nähneet, että kansalta ja eurooppalaisilta on syytä salata muutamia asioita, ettei ne rupea taas käymään toistensa kiinni. Niin kuin on historiassa tapahtunut, että he ovat ottaneet semmoisen platonistisen, elitistisen, niin paternalistisen olhon ja roolin, jossa he ylhäältä päin niin huolehtivat lapsukaisista, että ne vaan ei riitä. Onko tämä niin paranoidista ajatella näin vai mistä tietysti voi johtua, että Suomi Kreikan kanssa solmiessaan vakuussopimuksen salaa sen sekä Kreikan kansalta että Suomen kanssa. Tämä EVM, Euroopan pysyvä vakausmekanismi, perustuu salaisiin valmisteluihin. EKP harrastaa nykyään hyvin omituista salaista quantitative easing politiikkaa, jossa se syytää miljarditolkulla rahaa jonnekin. Kertomatta kunnolla, mihin se menee. Mä epäilen, että menee sinne Euroopan rusmuille. Tarkoilla Etelä-Euroopan kansa on vain sitä porukkaa, joka on siellä niin kuin, että vähän hämskillä tavalla hyväksi niin kuin elitististä asemansa hankkeekseen rikkauksia. Osaako joku vastata tuohon kysymykseen? Niin. Se kehtaa olla suomalainen ja eurooppalainen tiedus, menee tämmöiseksi salaiseksi poliittisessa.
Joo, jos mulla oli paljon asiaa, niin sulla on aika isoja kysymyksiä. En mä tiedä, onko mulla tohon nyt sen kummempia vastauksia. Varmaan voimapolitiikka on aika paljon, että kun EU on niin iso, niin monen valtion yhdistelmä, niin isot maat haluaa varmaan, tai ne, jotka nyt valtaa käyttää, niin haluaa jyrätä varmaan. Voi olla yksi osa selitys, varmaan nyt on paljon muitakin sitten, että en osaa sanoa. Tämä nyt ehkä ei liity suoraan siihen velkakriisiin, mutta sä mainitsit tuloeroista ja sä mainitsit Platonin, niin satutko muistamaan, mitä mieltä Platon oli maksimituloeroista, josta yhteiskuntarauha säilytys? Yksi suhde. En kyllä muista, että siitä on kyllä sen verran aikaa, kun on. Muistaakseni se oli yhden suhde. Ja kyllä voi ihmetellä, että tänä päivänä on suurin piirtein yhden suhde 4000. Ja ei sen kummempaa yhteiskuntarauhaa rikottu, paitsi mitä siitä tuli saa aloitettiin 99 ja nyt tämä Occupy Wall Street-liike sun muuta, mutta aika humanisti jengi suhtautui siitä, että minä puolen on räjähtäneet käsiin aivan kohtuuttomalta. Joo, Pia oli siellä ekaneista. Niin, minulla oli kommenttia vaan, että näin isoihin kysymyksiin käytiin jo tyhjentää. Mutta siellä Attakin tilaisuus, kansalaisen kanssa poikta tilaisuus, niin siellä on minusta jo hyvä pointti siitä, että just tämä, mitä sä sanoit, että talousihmiset on hyvin lähellä poliittista liittyä. Ja niin kuin mä en muista tarkkaa kommenttia sieltä yhdeltä tutkijalta, mutta että he on jotenkin siinä omassa kuplassa, että he ei edes äänä niitä vaihtoehtoja. Se, että sitten sieltä lipsahtaa välillä sellaisia kommentteja, että koska nämä suuret palkit tai suuret näissä organisaatioissa niin vaatii näitä muutoksia. Että he niin myöntää itse asiassa se, mitä he ei ole tarkoittanut turvallisesti myöntää. Joo, ja on tosi kiinnostavaa, miten noi pelaa julkisuudella kanssa. Että tuossa oli siitä OECD-tuloeroraportista, niin satuin juttelemaan jonkun OECD-läisen kanssa, joka sanoi, että siitä käytiin hirveitä poliittista vääntöä, ja sitten tuli aika vesitetty versio siitä raportista, mutta siinäkin oli esipuheessa silleen, että kansalaisten raivo kanavoituu Occupy-liikkeeseen ja arabikevääseen ja muuta, ja voisin kuvitella, että ehkä ne Pariisissa istuvat ekonomistit ei ole itse käynyt Occupy-leiriä katsomassa tai muuta, mutta se, että on niin kuin muutamia satoja tai tuhansia ihmisiä jossain, niin kuitenkin vaikuttaa tätä kautta, että jossain ja ekonomistin pääkirjoituksissa kans viitataan niin kuin samoihin asioihin, että asialla on silleen vaikutuksia sulla. Tuossa on tutkimuskirja, jossa mainittiin hieman tämmöistä tuleroista lisää finanssikriisiä, niin mikä tämä syy-seuraus-vettässä, mistä tämä johtuu? No siinä oli siis aineistona latinalaisen Amerikan niin kuin maat, ja muistaakseni useamman vuosikymmenen ajalta. Ja teoria oli just noita, mitä tuossa mainitsinkin, jos muista oikein, niin että kun tuloerot kasvaa, niin samalla lisääntyy kun rahoitukseen käytettävän rahan osuus versus todelliset investoinnit, mutta se mitä siinä niissä painotettiin kaikista eniten, että ne oli hämmästyttävän yhdenmukaisia ne tulokset riippumatta siitä, että mitä muuttujia he käytti. Et koska tietysti tuollaisissa tutkimuksissa aina voi olla, että jollain muuttujilla saadaan tietyt tulokset. En ole siis nyt ihan siihen koko tutkimukseen perehtynyt, mutta esitys oli aika vakuuttava siitä. Kirjassa on siitäkin tarkemmin ja niin kaikkea muista ulkoa. Onkohan täällä ollut muuten joku kysymys? Mä en ole muistanut virkoja. Ei vissiin. Sulla oli. Ja kysyisin tästä, kun tuossa yhteydessä slaidissa mainitsit sosiaalipolitiikan yhtenä keskeisenä asiana, joka on tietysti tuloeroihin liittyvä juttu, mutta se mikä on niin kuin tavallaan muuttu täällä Euroopassa ja koko maailmassa tai on se, että nämä eläkelupaukset alkaa nyt realisoitua ja ne ovat eläkerahastot ovat yksi merkittävä tekijä siellä niin kuin finanssimaailmassa, joka
joka tietysti vaatii niille eläkerahastoille jatkuvasti parempaa tuottoa, jotta me voidaan nämä annetut lupaukset lunastaa. Niin näetkö, että sillä olisi joku yhteys tähän kiusalliseen pulmaan, että tässä niin kuin syntyy tämmöisiä jumalattomia rahapelejä, jotka sitten oikeasti salataan. Siis niitä ei niin kuin haluta edes niin kuin objektiivisesti julkistaa niitä tuloksia, rahapelin tuloksia, vaikka siellä pyörii julkista rahaa. Niin kuin esimerkiksi meidän työeläkerahastojen 130 miljardia on tästä pelistä tullaan. Tapaa mukana puhumattakaan paljon, kun näillä Keski-Euroopan mailla ja Amerikoilla on rahaa. Eikö se ole semmoinen niin uhka tämmöiselle demokratialle, että tämmöiset niin julkiset, anteeksi yhteiset rahat, niin niiden kanssa pelataan salaista peliä. Onko olemassa joku teoria tai joku muu tämmöinen käytäntö tai poliittinen aate, joka olisi vaativassa esimerkiksi työeläkerahojen niin avointa käsittelyä ja julkistamista, että johtajien pitäisi sen sijaan, että ne korottaa toistensa palkkoja, jos ne on erinomaisen hyviä, niin tehdä ratalankasta selvää, että kuinka se Suomen työeläkejärjestelmä aika pitkäsivallisuudessa huolehtii siitä, että ne rahat tulee hyvin käytettyä meidän kansallisten intressien näkökulmasta ja muutenkin. Mä oon nähnyt tämmöisiä strategisia linjauksia, että ne kaikki tapahtuu jossain pikkusissa piireissä. No en ole itse eläkerahastoihin ihan hirveästi perehtynyt, olet tiedä paremminkin aiheesta, mutta varmaan jotain käytännön ongelmiakin täydessä julkisuudessa voi olla sitten sijoitusten kannalta, en osaa sanoa, mutta varmaan ainakin mihin voitaisiin vaikuttaa on niihin sijoituskriteereihin, että se nyt on ainakin vähintä, mitä eläkerahastojen kanssa voitaisiin tehdä ja siinäkin niin nykyään tällaisista nykypäivän teollisuuspolitiikassa tuntuu olevan linja, että kanavoidaan Sitran ja Tekesin kautta jotain tutkimusrahaa johonkin startup-yrityksiin, jotka sitten sen jälkeen vedetään rahat pois ja ne usein tunnutaan myyvän ulkomaille ne yritykset. Kyllähän julkinen valta voisi enemmän niin kuin käyttää tuon tyyppistä niin kuin vipuvoimaa siinä, että tehtäisiin vaikka jotain työllistävämpiä yrityksiä tai aluepolitiikkaa tai tuon tyyppistä. Mutta siitä ei kauheasti käydä oikein keskusteluakaan mun nähdäkseni tällä hetkellä. Mua soitin yritti keskustelua. Okei. Joo. Sanoit tuossa aikaisemmin, että tässä kehitysmaissa palautuisi raamankontrollien ja rahoitusmarkkinoiden siitä sitten enemmän tietoa. Millaisia tuloksia? No kyllä ne on ollut siis pääsääntöisesti ihan positiivisia, että Thaimaassa otettiin just joku aika iso vero käyttöön. Mä en nyt muista nyt ihan tarkkaan yksityt, mitä se verotti tarkalleen ottaen, mutta Thaimaassa ja on niissä monissa muissakin maissa rahoitusmarkkinan verokeskustelussa aika paljon Brasiliaa käytetty esimerkkinä. Niillä on välillä ollut veroja ja välillä ei ollut, mutta joka tapauksessa silloin kun niillä on niitä ollut, niin ei ne ole johtanut mihinkään niin kuin pääomien joukkopakoon tai mihinkään sellaiseen, että niitä esimerkkejä valossa, mitä nyt on, mitä nyt siis Euroopassakin on Lontoon, jolloin käytössä leimavero osakekaupalle, niin tuntuu, että tätä käytetään semmoisena niin kuin tarpeettomana uhkakuvana, että kaikki liiketoiminta karkaa, jos nyt tulee 0,1% vero johonkin kaupoille. Mikä ei ole kauheasti tunnu sitten vakuuttavaa, kun katsoo niitä esimerkkejä, mitä on ollut. Eva Nilsson varmaan puhuu enemmänkin siitä aiheesta sitten. Joo. Mä en vaan kysy siitä, mä en tiedä, että mä en ole tiimiläisen perusteet mainitsin tuossa alussa. Kun Robert Zollikon ilmeisesti lähestymässä Mampoa, että mä ajattelen paljon tämä, kun Jeremy Sachs olisi hakemassa kyseistä paikkaa. Onko sulla mitään näkemystä tästä pääjohtajapelistä? Yleensä Sachshän itse oli aikanaan markkinoin rakennusratusohjelma, sen jälkeen on tänä päivänä jääntynyt semmoiseksi globaalin kumppanuuden ja kaiken hyvän vauhtia samarialaisuuksilta. Ehkä kannattaa monia kunnianhimoisia humaneja sieltä ilmastosta sosiaaliseen kehitykseen ja niin poispäin.
No se on kyllä tällaisena ainakin teemaa seuranneille, niin on ollut ihan kiinnostavaa tosi TV:tä se pääjohtajapeli. Eli siitä on mun mielestä nyt molempien järjestöjen hallintoneuvostot on sanoneet, että pääjohtajavalinta tullaan avaamaan tällaiseen avoimeen ja kykyihin perustuvaan prosessiin ja samoin toi G20-maiden huippukokous, että käytännössä käyttää äänienemmistöä noissa, niin linjas 2009, että tällainen avoin ja meritteihin perustuva valintamenettely tullaan ottaa käyttöön, että nyt on sitten testi, että miten se tapahtuu, että IMF:n pääjohtajan valinnassa niin oli toi meksikolainen edustaja kanssa silloin, kun tuo Lagarde valittiin, mutta käytännössä meni taas kerran Ranskaan. Tosin valittiin kyllä ekaa kertaa nainen kummankaan näiden järjestön johtoon. Mutta että mitä tuossa tulee käymään? Saks tosiaan itse nimitti itsensä muistaakseni Washington Postin mielipidekirjoituksesta, hän siihen haluaa. Ja en tiedä, miten paljon hän on tukea, ainakin aktiivisesti kampanjoinut eri puolilla. Sen näin jostain uutisesta Kenia tukee Saksin nimittämistä, mikä oli ihan yllättävä veto, mutta toisaalta Kenia taas kuuluu sitten itä-afrikkalaiseen maaryhmään, jonka taas täytyy löytää yhteinen kanta siihen, tai Ruanda vissiin, en muista mikä maa sitä nyt johtaa, mutta kuitenkin. Mä itse kyllä tosi mielelläni näkisin, että se tulisi jostain muualta kuin Yhdysvalloista se ehdokas, että kun se nyt on, siis se on ollut kirjoittamaton sopimus, että se IMF-johtaja tulee Euroopasta, aika usein Ranskasta ja Maailmanpankin USAsta, niin Saksa olisi taas yksi yhdysvaltalainen siinä, mutta se on kyllä varmaan ihan totta, mitä sanot, että se nykypäivän Saksa on aika eri Saksa kuin se, joka neuvoo Venäjää yksityistämisohjelmissa ja niin poispäin, niin mun käsittääkseni Saksa on ollut noissa Robin Hood Tax-kampanjoissa ja myös näissä kehitysmaiden verokysymyksissä hänestä on tullut tämmöinen käännynnäinen, että hän on alkanut puhumaan aika voimakkaasti paremman säätelyn puolelle. Että mä oon aika varma, että Saksa saisi varmasti aika isoja muutoksia aikaan pankissa. Käsittääkseni se deadline noiden ehdokkaiden nimeämiselle on 23. maaliskuuta, jos muistan oikein, ja tällä hetkellä kai ketään muuta ehdokasta kuin Saksa ei ole ilmoittautunut, että Obamalla voi olla aika iso kiusaus nimittää siihen joku oma ehdokkaansa, koska Obama ei tarvitse kongressiin tai kenenkään muunkaan lupaa. Siinä mielessä harvinainen päätös Jenkeissä. Ja sitten taas toisaan muut nimet, joita Jenkeistä on ollut esillä, niin Hillary Clinton on sanonut, että häntä ei kiinnosta. No, Bill Clintonin nimi on pyörinyt spekulaatioissa, häneltä ei ole kuulunut mitään. Ja sitten Larry Summersin nimi on pyörinyt, ja en mä tiedä, jos tässä nyt yhden toiveen voisi itse esittää, niin etteivät ainakaan sitä Summersia valitsisi, että hän oli kuitenkin valtiovarainministerinä poisti noin investointi- ja hallituspankkien välisen raja-aiden, joka on nähty, että se on ollut yksi merkittävä syy tähän finanssikriisiin, ja sen lisäksi hän on ehdottanut, että kehitysmaiden pitäisi tuoda saasteita rikkaista maista kehittää tästä liiketoimintaa, ja hän on lisäksi vielä ainakin jonkun sanomalehtilähteen pohjalta niin todennut, niin kuin väheksynyt naisten pätevyyttä tutkijoiksi. Että mä en tiedä, ei ehkä kauhean pätevä oloinen johtamaan globaalia kehityspankkia. Oliks? Joo. Mulla on vaan nopea kysymys. Kehitysmaiden totaalinen velka. Mä katsoin uudenohjelmassa joskus kuukausi sitten tätä ylipäätökriisiohjelmassa. Se luki 1350 miljardia, siis totaalinen kaikkien kehitysmaiden velka. USA:n velka oli 10-kertaa. No, onko tämä vielä tänä päivänäkin suunnilleen? Mun täytyy tunnustaa, että mulla pysyy luvut aika huonosti mielessä. Okay. Siinä on siis, aina kun noita tilastoja katsoo, niin siinä on, no, se on aika oleellinen kysymys, että mihin kehitysmaan määritelmään viitataan, että laajimmissa noissa jossain IMF-määritelmissä niin on Venäjä ja tällaisia niin kuin entisiä siirtymätalousmaita laskettu kehitysmaiksi. Ainakin siis se mitä muistan on, että
Että tosiaan, niin kuin jos katsoo kaikkia mahdollisia kehitysmaita, niin yksityisen sektorin velka on aika paljon merkittävämpää, mutta sitten taas kaikista köyhimmillä mailla niin se on lähinnä tuollaisille monikeskisille järjestöille ja valtioille. Ei vastaa sun kysymykseen, tiedän sen, mutta mä voin kyllä tarkistaa tämän, mutta en muista. Eli voisi antaa vähän helpommin anteeksi ne velat, vaan ne kehitysmaissa No se on varmasti siis just, että laajennettaisiin noita köyhempien maiden velkahelpotuksia, niin se ei ole kyllä mitenkään käsittääkseni mikään aivan mahdoton tehtävä. Että se, että jos annettaisiin niin kuin laajimman mahdollisen kehitysmaalistauksen mukaan kaikki mitä töitäisiin, niin sitä ei varmaan kukaan ajakkaan. Mutta että kaikista kiireellisintä olisi puuttua just tämmöisiä, niin kuin, että mitä nämä korppikotkarahastot tekee ja just ja varmistaa, että niillä mailla, jos on oikeasti niin kuin vakavia ongelmia inhimillisen kehityksen kanssa, niin he pääsisivät, niin että heille menisivät rahat velanmaksuun ja toisaalta tämä niin poliittisten velkojen. Niin, siis ne ostaa 2 miljoonaa ja vaatii 150 miljoonaa nimenomaan. Siis todella härskiä toimintaa. Usein ihan niin kuin täysin minkäänlaista moraalia. Kyllä. Oliko sinulla? Lyhyt kysymys vielä, että olet tutkinut näitä velkaongelmia erityisesti kehitysmaiden osalta. Olin kuitenkin lukevina niistä slaideista, että siinä olisi tapahtunut sellaista kehitystä tai edistystä, että IMF:kin kaikista puutteistaan huolimatta ja maailmanpankki niin ovat niinku oppineet niinku hallitsemaan sitä velkajärjestelyä ja tätä velanhoitoa fiksummalla tavalla kuin ennen. Mutta pitääkö tämä kutinsa ja onko sitten taas toisaalta niin päin, että se velkaongelma on kallistunut nyt tänne läntiseen maailmaan, USA:han ja muihin, että siellä ei ole vielä opittukaan sitten niitä kohteita, miten näissä kehittyneissä maissa nämä velat hoidetaan fiksusti. Et siinä olisi niinku näille talousjärjestöille sitten oppimisen paikka. Onko se? No kyllä aika pitkälti noin, että siis kun lähtötilanne oli se 80-luvun alkupuolen Reaganin aika, niin jo silloin tapahtui jonkun verran muutoksia ja sitten niin kuin pitkällisen painostuksen tuloksena niin on menty eteenpäinkin monella osa-alueella. Tietysti tämä on aina keskiarvoihin perustuvaa tämä eteneminen, että yksittäisissä maissa, niin kuin tuossa nähtiin Islannin ja jonkun muun satunnaisen tai vaikka jonkun arabikevään maiden välinen ero, niin voi olla aika isokin. Joo. No, mä oon miettinyt vaikeaksi ylipäänsä, että koko järjestelmä on pähkinmuulua, koska maailmassa enemmän velkaa tuo niin oikeasti rahaa. Eli käytännössä koko raha on maailmassa velkaa. Jos velat maksaisi pois kaikki maailman velat, niin jääisi vain korot päälle niistä velat. Niin. No mä en ole silleen rahateoria ekspertti sen kummemmin, mutta käytännössä keskuspankkien liikkeelle laskema raha on väistämättä aina jonkun velkaa. Niin, että se on enemmän, että miten sitä hallitaan ja pidetään jotenkin niin, kuin niin, että se ei estä. Niin, eli tavallaan se velka-asetelma lähtökohtana aika huomioon. Jos valtio on oma tavallaan, että on sitä luoda velkata rahaa omiin tarkoituksiin, niin sitten ei tule sitä velka-järjestelmää. Niin, siis onhan se, niin mä näkisin sen jotenkin ehkä jonkin sortin hallinta- ja jatkumokysymyksenä. En nyt ole ihan varma, että tavoitteessa on kysymystä, mutta että just niin kuin Bretton Woods-aikana ja Keynesin niin kuin järjestelmäaikana niin aika pitkään onnistuttiin elämään aika vakaasti kuitenkin tuossa mielessä. Sitten toiseksi niin se, että just nämä inflaatiotavoitteet ja muut niin liittyy kyllä aika paljon keskuspankin rooliin, että tällä hetkellä niin rahaa kierrättää Euroopassa liikepankkien kautta, mikä rajoittaa valtioiden mahdollisuuksia. Sulla oli? Joo, se tuossa edelleen sanoi, että kaikki maat eivät voi kerralla maksaa velkoa. Se oli niin. Mutta miten edes yksi maa voi maksaa suunnilleen näitä velkoja? Onko se löytänyt mitä muut vaihtoehdot on kuin Argentiina ja Islanti-malli? Keskeisin siinä varmasti on se, että mikä velkataakka nyt on
hallittavaa, että monesti tuntuu, että julkisessa keskustelussa nähdään, että tai samastetaan valtiot jotenkin niin kuin kansalaisiin, että nähdään, että jos on velkaa, niin se on vähän sama kuin kenellä tahansa meistä olisi pikavippejä ja että pitää vastuullisesti maksaa ne pois, kun kuitenkin valtiolla on ehkä, Euroopassa on tietysti EKP, mutta lähtökohtaisesti yleensä valtiolla on monopoli siihen omaan rahansa ja sitten se oleellinen kysymys on se, että miten sitä rahaa käytetään, että vaikka se olisi paljonkin velkaa, jos sillä luodaan tulevaisuuden niin kuin talouden edellytyksiä, niin se voi olla hyvinkin fiksu investointi, mutta nyt meidän täytyy varmaan lopettaa.